palaamista. Tuutteko te syömään? You boys look like a weird heavy metal band. Yes, we are band. Haluan sille meidän demo. Päästään jatkat pelän festareille. Mitä? Lähtisitkö joku päivän minun kanssa vaikka kahville? No kyllä mulla aina kahvit maistuu. Kätä se tyttö rauha! Tuossa noin rehuostokset jostain muualta. Kato, mä oon saanut pehmitellä tätä muijaa jo niin pitkään, että sinä et tuu pilaamaan sitä. Arvaa mitä? No? Turolla ja sen bändillä on keikka Norjassa. Koko kylä on ihan sekasi. Pattua koulu. I am sorry we have no room for you in this year's festival. Ja heitä sen pamppu takas. Tämä on ihan päin helvettiä. Ihan samaa, minä ainakin lähden sinne Norjaan soittamaan. Vaikka onko sitä perkele arkussa. Mitä? Jynkky. Kuoliko se taas? Mitä musta te vajakit oikeastaan soitatte edes? Sinfonista, postapokalyptista, rendi, grinding, Christ abusing, extreme, sotapakana, fennuskandi, metal. Se olisi taas ysissä kolemmaisella paskat housussa. Taas. Taas.